Moikka Mirka. No moi. Tuotiin sulle vähän rehuja tänne. Täällä on teidän valtakunta ja hevoset on mennyt ihan mieletöntä vaakaliitoa. Ja te olette syöttänyt aika pitkäänkin Havens-tuotteita, niin kerrotko mulle mitä te syötätte ja miksi? Kerro vähän. Joo, eli meillä on hevosilla perusruokinnassa aika paljon litistetty kaura, mutta ne hevoset, ketkä ei voi syödä kauraa, niin niiden ruoka on tää kastro, mikä on tosi hyvää mahalle sekä suolistolle. Et esimerkiksi jos on semmosia suomenhevosia, jotka on jonkun verran semmosia, että ne kerää esimerkiksi kaasua, niin tää jeesaa myös. Okei. Hyvä, että siitä on ollut apua. Joo, ja sitten ne, ketkä syö tätä kastroa, niin sitten ne saa lisäksi tätä Power Plus -miksiä. Ja se on tosi maistuva yhdistelmä hevosille, että ne syö tosi mielellään sitä. Joo. Ja syöttömäärät ei ole mitkään kauhean suuret. Okei. Ainakaan Suomen hevosilla. Niin, ne on niin että hyviä. Se otanta on, niin kuin, ne Suomen hevoset on se meidän otanta, mutta että niin kuin näin. Ja on aika, kuitenkin Suomen hevosillakin aika yksilöllistä se ruoan määrä, että sitten tietysti katsotaan vähän, että miltä näyttää ja lisätäänkö vai ei. Mutta mun mielestä tämä tuo kyllä hyvin poveria. Poveria siihen nimenomaan kyllä. Kilpailusuoritukseen. Kyllä. Kiva kuulla. Sitten tämmöinen vähän erikoisempi tuote, Senior Krumpsi. No joo, vähän hassu nimi. Joo, sillä on vähän hassu tarina siinä mielessä, että tämä kaveri, kuka tätä niin 6-vuotiaaksi. Ja oli hevonen, jolla oli aina sitten häntä likainen ja kintereet ja aina meinasi tulla löysää. Ja silloin kun on vähän kakka löysälläkin ja muuta, niin eihän se hevonen pysty silloin treeniikään ottaa sillä vastaan. No ei. Ja sitten hevosesta otettiin allergiatestit ja sitten testin tulokset lähetin sitten kuvaajalle ja sanoin, että olisiko mitään rehua. Ja tämä seniorikrumpsi oli sitten sellainen rehu, missä ei ollut mitään niitä, mille tämä hevonen oli allerginen. Niin, ja sehän on siis viljaton. Kyllä. Joo. Ja sitä alettiin sille hevoselle syöttää ja se oli saman tien. Ja se on syönyt sitä nyt varmaan yli vuoden. Joo. Ja ei ole sen jälkeen ollut löysällä. Et ainakin sille hevoselle oli tosi iso apu tästä. Ja tämä on myös maistuva. Ja tämä on siitä tosi hyvä, kun tämä on turvotettava rehu. Niin sen kun laittaa lämpöiseen veteen, se turpoo hetkessä. Joo. Ja maistuu tosi hyvin. Joo, kun se on semmoista tasasta liejua. Kyllä, niin joo. Ne höräsee se heti ja sinne voi laittaa lisäravinteet ja kaikki. Joo, sinne laitetaan lisäravinteet ja nyt tilanne on niin hyvä hevosella, että se syö tätä seniorkrumpsia, niin mä oon pystynyt pikkusen laittaa sitten kastroa sinne sekaan. Niin justiin, saa vähän potkua. Niin, se saa siitä sitten vähän potkua. Mutta että se on ollut niin hyvä yhdistelmä sille, että en ole kyllä sitten mitään muuta uskaltanut edes kokeilla ja hevonen näyttää hyvältä ja karva kiiltää, niin mä luulen ja on iloinen. Nonni. Niin, hyvä. Kiitoksia. Hyvä homma. Kiitos. Hyvä tsemppi jatkoa sitten Kiitos teille. paljon.